pystyn syödä vaan sitä, mitä mulla tekee mieli. Tai niin kuin muuten mulla tulee huono olo. Mutta kai se on vaan joku tottumuskysymys enemmänkin. Mut joo, mä syön tän, niin nähdään, kun mä syön lounaan. No niin, nyt on lounasaika. Mulla sai tuolla tommonen jatsi. Tämä oli tuo mikros vaikka kuinka kauan, kun mä vaan jäin selaa kännykkään. Ei kun ei niin, mun piti kuiskata. Mut joo, tässä on siis paketti jäätävä annos. Ja sitten tällainen soija. Mitä nää on? Ei rauhetta, kun... Miksi mä haluan sanoa soijapuikula, mut se ei kyllä. Traditional, yeah.
Vaikka näyttää.